tilanne se, että me kyrätellään Isojoelta, eli Etelä-Pohjanmaan kiertueviikon viimeiseltä päivältä takaisin kotikonnuille. Ja viikko meni niin rivakkaa, kun nämä viikot tästään menee. Tämä viikon reitti meillä on ollut semmoinen, että maanantaina oltiin Evijärven lukiolla, tiistaina Evijärven keskikoululla, keskiviikkona Lapuan yläkoululla, torstaina Jalasjärven yläasteella ja tänään perjantaina Isojoen kouluvalmiussa. Vaihtelevia teemoja on ollut positiivisuuspäivää, elämänvalintojen valmennuskurssia, Tiikerin tavoitepajaa ja Annikalla on tietysti tossa taas pinopäivän palautelomakkeita ja mehän kauhean mielellään tietysti kerrotaan palautelomakkeiden kerran, että kuinka mukava päivä on ollut ja luesi nyt vähän litaniaa, että mitä ne oppilaat on tuumannut meidän meiningeistä. Luetaan hiukan litaniaa. Meillä on tosiaan palautelomakkeet otettu mukaan joka ryhmältä tällä viikolla ja ne on aika kiitettävästi täyttänyt niitä ihan senkin puolesta, että meillä saa laittaa sanallista palautetta, jos semmoista löytyy ja niitäkin täällä pinossa on. Täällä on tosiaan, no meillä on annettu ysä ja arvosanaksi ja annettu sellaista palautetta, että ei pakotettu mihinkään. Ja se on kyllä ihan totta, että meillä saa ottaa sitä aikaa ja sanoa, jos on sanottavaa, mutta ei ole pakko tehdä mitään. Et se on tosi kiva, että siitä on tykätty tietenkin. Täällä on yksi, missä sanotaan, että oli tosi kivaa ja tätä pitäisi tehdä useammin. Ja siinä on hymynaamakin oikein perässä, että hän on ehkä saanut jotain irti tästä positiivisuuspäivästä. Yhdessä lukee, että rentoutus oli kiva, sillä stressaa niin paljon ja en muista elää hetkessä. Ja se on varmaan aika tyypillinen kuitenkin, tyypillinen huoli. Sitten täällä on vielä, että teette suht tärkeää työtä. Työnne saattaa olla avuksi monille nuorille. Ja toi aika kiva perspektiivi noin niin kuin nuorelta saada palautteena. Siinä on jotakin 8,5 ja 9,5 olevaa. 8,5 ja 9,5, että keskiarvona 9. Joo, siinä on hyvä. Hyvä tuohon palautteeseen tuo päättää. Kiitos, kaunis, lämpöinen. Kaikille viikon yhteistyökumppaneille, pitkäaikaisille, yksivuotisille, jokainen on tärkeä. Ja tässä oli mukavasti, oli tämänkin viikon osalta sekä vanhaa koulua, jossa ollaan käyty jo vuodesta toiseen, ja myöskin uutta koulua. Ja pohjalaista lämpöä ollaan koettu tällä viikolla myöskin näissä koulujen opettajahuoneissa. Mikäs Annika, sulla on ollut semmonen niinku mieluisin yksittäinen kokemus tällä viikolla? Mieluisin yksittäinen kokemus? Mä en muistanut mikä päivä se oli, mutta meillä oli tosi mukava oppilasryhmä, joka jakoi tosi paljon omia ajatuksiaan heti alusta alkaen. Ja se on mun mielestä ihana hetki, kun ne ei tavallaan vierasta edes siinä alussa, että hyppää vaan mukaan ja on rohkeita. Et se on ehkä ollut lemppari. Keskustelukierroksissa monta kertaa, kun on joku ensimmäinen rohkea, joka avaa sanasen arkkuunsa, niin se jotenkin aina siitä lähtee menemään. Sitten saattaa olla, että tulee kauhean syvällisiä mietteitä hetken päästä. Ehdottomasti, joo. Nyt meikäläisen syvällinen miete on seuraavaksi ruokailu, että pääsisi johonkin syömään vähän ja pääsisi kotiin. Ja tänään on saunakin luvassa ja viikon loppua kohti kun mennään, niin nyt on luvallista rentoutumista tiedossa. Me jatketaan tästä seuraavaksi on toukokuu ja Kainuu.